Lähetys voikin alkaa. Tervetuloa taas tänne Pahkasen korpin lähetykseen. Valitettavasti tää nyki. Ois vetänyt Rambusterilla. Kuuma linja. 0501733 Haukut sä mun pieruja. Yo. Tuosta olisi jo pitänyt kyllä arvata tilanne. Miks tää bukitta? Ois vetänyt Rambusterilla. Valitettavasti tää nyki. Ois vetänyt Rambusterilla. Explorer on suorittanut laittoman toimin. Valitettavasti. Tää nyki. Tuosta olisi jo pitänyt kerrotaan. Oho. Nyt se kaatu. Miks et vetänyt Rambusterin? Miks mikään ei toimi? Format C. No niin, mähän sanoin. Yo. Valitettavasti. Mitään. Nyt se kaatu. Miks et vetänyt Rambusterilla? Miks mikään ei toimi? Format C. Ois vetänyt Rambusterilla. Valitettavasti tää nyt. Ois vetänyt Rambusterilla. Ois vetänyt Rambusterilla. Ois vetänyt Rambusterilla. Ois vetänyt Rambusterilla. Nyt näkemiin.